Mä oon Kirsti Lonka ja kasvatuspsykologian professori ja mun erikoisalana on oppimisen psykologia. Se mitä me tiedetään, että tulevaisuudessa kaikenlainen rutiininomainen älyllinenkin toiminta tulee ulkoistetuksi koneille niin kauan kuin tämä maailma jollain tavoin pelaa. Juristi pystyy ulkoistamaan lakipykälät helposti, lääkäri kaiken tällaisen reseptien kirjoittamisen ja tällaisen rutiininomaisen diagnostiikan. Ja ideahan on se, että mitä enemmän tällaista ei-rutiininomaista poistuu hänen kuormittamasta hänen systeemiään, niin sitä enemmän hän voi keskittyä sit vaikka potilaaseen tai asiakkaaseen tai siihen luovaan ongelmanratkaisuun. Tämähän on se ideaali, mihin me tietysti pyritään. Mutta tulevaisuudessa niin oppimisen psykologia on yhä tärkeämpää. Sitten siinä on vielä sellainen paradoksi, että mitä enemmän teknologia kehittyy, niin sen tärkeimmäksi tunne- ja vuorovaikutustaidot tulee. Erityisesti tämä nettivuorovaikutus. Että sehän on maailmanrauhan uhka tällä hetkellä, että jotkut aikuiset ihmiset ei osaa käyttäytyä Twitterissä ja jotkut aikuiset ihmiset uhkailee ydinaseen napilla ihan kuin se olisi joku hiekkalaatikon lelu. Eli että aikuiset ihmiset oppisivat kommunikoimaan sillä tavalla, että he antaisivat roolimallin nuorille ihmisille, miten kommunikoidaan niin kuin rauhanomaisesti. Että me ollaan siirrytty nyt niin kuin Obama-tyyppisestä maailmasta tällaiseen valheiden ja mielipiteiden ja elvistelyn maailmaan, mikä on kaikki sellaista, mitä me yritetään laaja-alaisen osaamisen taidoilla niin kuin torpedoida tällaista kehitystä, joka on selkeästi uhka tälle maapallon pelastamishankkeelle. Kun nämä muuttuu pikkupojiksi, nämä aikuiset alkaa painella ydinaseen nappeja. Puhumattakaan siitä, että ilmastosopimuksista luovutaan ja ei ymmärretä tiedettä, ei ole niin tieteellistä lukutaitoa. Että ymmärretään, että ei tiede ole mitään mielipiteitä. Jos kuunnellaan auktoriteetteja, niin ei kuunnella jotain urheilu- ja pornotähtiä, vaan kuunnellaan niin tutkijoita mieluummin. Vaikka tutkimustieto on koko ajan kehittyvää ja suhteellista, niin siellä on kuitenkin se tällä hetkellä paras ymmärrys siitä, miten asiat on. Tai mitä ne tulevaisuudessa ehkä on. Ehkä sen verran tästä ilmiölähtöisyydestä, mikä tällaisessa projektissa on idea, että opitaan muitakin kuin niitä sen tietoon liittyviä taitoja, vaikka niin kuin fysiikkaan liittyy se tieteellisen ajattelun taitoja. Sitten on paljon laajalaisempikin taitoja, mitä me tässä opitaan. Ja sitten ilmiölähtöisyyteen liittyy myös luova ajattelu. Eli sellainen, että mä otan vaikka jäätelön ja auringon ja mietin niin kuin energiaa tai fysiikan ilmiöitä tai kemiallisia ilmiöitä tai tarkastelen sitä mielihyvän kautta tai jollain tavoin. Mutta tällainen luova ajattelu, niin siihen usein liittyy, että rakentaa yhteyksiä asioista, jotka näennäisesti ei ole yhteydessä. Oppimisympäristöön kun suunnitellaan, niin se pitää aina lähteä niistä tavoitteista, että mihin me pyritään. Tämän oppimisympäristön tavoitteena on sellainen yksityiskohtaisen tiedon jakaminen tietenkään, vaan tämän tavoitteena on laaja-alaisten taitojen kehittäminen ja tämmöinen ilmiölähtöinen ajattelu. Ja silloin pitää niin kuin ruveta rakentamaan sitä oppimisympäristöä siitä näkökulmasta. Ottaa eri asiantuntijoiden näkökulmia, peilata niitä vastakkain, katsoa sitä ilmiön näkökulmasta, että millä tavalla tätä ilmiötä voidaan tutkia eri näkökulmista. Silloin tulee myös esiin se, että miten nämä eri näkökulmat on keskenään ristiriitaisia. Et monta opettajaa saattaa ahdistaa se, että vaikka historian näkökulma tähän asiaan on ihan erilainen kuin luonnontieteen. Mutta tavallaan jos me tarkastellaan sitä samaa ilmiötä eri näkökulmista, niin meillä oikeastaan myös kirkastuu ne eri oppiaineiden tavat ajatella ja eri ihmisten tavat ajatella. Ja sitten me lähestytään just semmoista hirveän monimutkaista ilmiötä kuin vaikka ilmaston lämpeneminen, niin ei sitä voi minkään yhden ihmisen järki käsittää tai minkään yhden oppiaineen avulla sitä voida tutkia. Et käytännössä meidän pitää pitää tämä päämäärä tässä kirkkaana. Ja myöskin se, että me järjestetään se vuorovaikutus niin, että siitä syntyy mahdollisimman syvällistä oppimista. Se on ehkä tässä se
tärkein tässä suunnittelussa. Mutta mua kiinnostaa tämä niin kuin augmented intelligence, eli tällainen tukiälyn käsite, jota myös tarjotaan sitten ihmisille, jotka on vain tietyn alan asiantuntijoita, mutta jotka ei ehkä osaa ajatella sit lapsen näkökulmasta tai ei osaa ajatella sen toisen tieteenalan näkökulmasta. Tarjotaan vähän sellaista tukiälyä, joka työntää ihmisiä niin kuin vähän tarkastelemaan asioita eri näkökulmasta. Tähän voi laittaa monenlaisia pelejä ja leikkejä ja ajattelutehtäviä ja ankkuritehtäviä ja tämmöisiä dialogisia osuuksia ja muuta.